Tervetuloa kaikille myös minun puolesta ja tosi kiva olla täällä tänään kertomassa näistä suomalaisten rahapelaaminen väestökyselyn tuloksista. Tämä mun otsikkoni vaikuttaa kovinkin laajalta, mutta tosiaan kuten Saini sanoi, niin mä keskityn tässä esityksessäni nimenomaan suomalaisten rahapelaaminen väestökyselyn valossa, mitä tiedetään rahapelaamisesta tai rahapeliongelmista. Ja käytännössä suomalaisten rahapelaaminen väestökyselyjä on kerätty vuodesta 2003 alkaen ja 4 vuoden välein. Ja näiden kaikkien tutkimusaineistojen perusteella on tähän mennessä julkaistu 5 raporttia, 10 vertaisarvioitua tieteellistä artikkelia, 1 väitöskirja ja 1 gradu ainakin. Ja sitten on mahdollista myös, että muitakin aineistoja, muitakin artikkeleita on tulossa tai tullut, mutta et niistä ei ole tietoa minulla johtuen siitä, että aineistot on olleet saatavilla tietoarkistossa ja jos tutkijat eivät ole raportoineet niitä tietoarkistoon, niin tieto ei välttämättä sitten välity sitten laajemmalle foorumille. Mutta käytännössä, koska näitä julkaisuja on tullut niin paljon, niin mä joudun myöskin tekemään sellaisen rajauksen, että tämä ei ole suinkaan mikään kattava esitys näistä asioista, vaan valikoituja paloja näiden tutkimusten perusteella. Ja käytännössä tämä mun esitys painottuu tuloksiin, ja tässä on 4 pääteemaa, eli mitä tiedetään rahapelaamisesta, ja sitten rahapelihaitoista pelaajan näkökulmasta, läheisnäkökulmasta ja sitten näistä asenteista hyvinkin lyhyesti ja lyhyesti johtopäätökset. Kuten jo sanoin, 2003 alkaen aineistoja on kerätty ja rahoittajana on ollut sosiaali- ja terveysministeriö. Ensimmäiset 3 aineistoa kerättiin taloustutkimuksen toimesta ja tämä viimeisin sitten tilastokeskuksen toimesta. Ja nämä tutkimukset on toteutettu suomen kielellä ja myös ruotsin kielellä, ja viimeisin tutkimus toteutettiin viime keväänä. Nämä aineistot, näistä on tehty runsaasti tosiaan näitä jatkoanalyysejä, ja tästä tuoreimmasta aineistosta on tulossa jatkoanalyysejä myöskin. Ja tämä tuorein aineisto tullaan toimittaa tuonne tietoarkistoon ihan viimeistään tämän vuoden lopussa, mutta mahdollisimman pian, toivottavasti jo aikaisemmin. Ja nyt uutena asiana tämän vuoden, tai viime vuoden aineistossa on myöskin se, että meillä yhteistyö tilastokeskuksen kanssa mahdollistaa sen, että meillä on mahdollista hyödyntää jatkossa myöskin tilastokeskuksen keräämiä rekisteritietoja. Aloitan puhumalla rahapelaamisesta ja ensinnäkin rahapelaamisen määritelmä. Eli näissä suomalaisten rahapelaaminen väestötutkimuksissa rahapelaamisen määritelmä siis sisältää pelit, joissa voi hävitä tai voittaa rahaa, niissä on rahapanos. Eli käytännössä peliyhtiöiden, Fintoton, Veikkauksen, raha-automaattiyhdistyksen pelit, sen lisäksi pelejä ulkomaisille sivustoille ja myöskin kaveriporukoiden pelit. Ja nyt viimeisessä väestökyselyssä mukaan tuli myös Ruotsin ja Viron laivoilla pelattavat pelit. Ja pelaajaksi katsotaan henkilö, joka on pelannut vähintään niin kuin yhtä peliä edellisen 12 kuukauden aikana. Ja pelaamiseen liittyen keskeiset tulokset 2003 alkaen ovat ne, että alaikäisten rahapelaaminen on vähentynyt. Alaikäisten pelaamisen vähentyminen näkyy jo 2007-2011 välillä ja nyt on jatkanut vähenemistään. Ja sit sen lisäksi nyt 2011-2015 välillä eläkeikäisten ja taas nuorten aikuisten rahapelaaminen on lisääntynyt ja sitten naisten rahapelaaminen on yleistynyt. Ja naisten rahapelaamisen yleistyminen näkyi jo 2007 ja 2011 välillä, mutta erityisesti ikäryhmissä 25-34-vuotiaat ja sitten 50-64-vuotiaat, mutta silloin kyse oli enemmän tämmöisestä satunnaisesta pelaamisesta, eli harvemmin kuin kuukausittain tapahtuneesta pelaamisesta. Ja miehet pelaa enemmän kuin naiset. Viime vuoden tutkimuksen mukaan naisten osuus oli se 10% alhaisempi kuin miehillä. Ja sitten kaiken kaikkiaan rahapelejä pelasi 80% suomalaisista niin kuin viimeisimmän tutkimuksen mukaan. Miehet pelasivat tyypillisimmin kerran viikossa ja naiset pelasivat tyypillisimmin harvemmin kuin kuukausittain. Eli molemmissa lähes kolmasosa pelasi niin kuin tyypillisesti tällaisella tiheydellä. Ja nämä 3 suosikkipeliä on pysyneet samoina 2003 alkaen.
Ja tosiaan miehet pelaa kaikkia pelejä enemmän, mutta viimeisimmän väestökyselyn mukaan arpapelit oli ainoa, eli mitä sitten naiset pelas miehiä enemmän. Ja alaikäisten pelaamista tarkasteltaessa, niin erityisesti sen tyyppiset pelit, joihin ei vaadita kirjautumista, kuten esimerkiksi just Ruotsin ja Viron laivoilla pelattavat pelit, automaattipelit, arvat ja myöskin kaveriporukoissa pelattavat pelit, niin ne on niin kuin alaikäisten keskuudessa suosituimpia pelejä. Tässä on just dia, mikä kuvaa pelaamisen useuden muutosta 2007-2011. Ja okei, siellä nähtiin muutos, että pelaaminen lisääntyi, tai niiden osuus, jotka ei pelaa, niin väheni, voidaan myöskin niin päin katsoa. Ja toisaalta sitten juuri tämä, että tämä satunnainen pelaaminen lisääntyi 2007-2011. Ja sitten, jos katsoo taas tätä viimeisintä 4 vuotta, niin rahapelaamisen useudessa ei tapahtunut suuria muutoksia. Että okei, pelaaminen lisääntyi, mutta siinäkin se osuus on vain 2%. Ja viimeisen tutkimuksen mukaan rahapelikulutus yhden viikon aikana keskimäärin oli toi 11,30 €, eli tässä luvussa on mukana ainoastaan pelurit. Ja sitten taas ne pelaajat, jotka pelasivat useita kertoja viikossa tai jopa päivittäin, niin siellä sitten pamahtaa nämä kulutuslukemat moninkertaisiksi, että päivittäin tai lähes päivittäin pelasivat sitten jo lähemmäksi 50 yhden viikon aikana. Ja tämä rahapelikulutus on semmoinen kiinnostava muuttuja, josta on tulossa myös niin kuin lisäanalyysejä, mutta että tämä on myöskin semmoinen muuttuja, josta on jo tullut aikaisempien tutkimusten mukaan niin kuin useita julkaisuja. Ja tässä on muutama vilaus vain tutkimuksista, joissa on tätä pelityyppejä ja rahapelikulutusta katsottu sitten tarkemmin. Eli Heiskanen ja Toikka julkaisi viime vuonna artikkelin, jossa tarkasteltiin niin kuin näitä pelaajia ryhmittäin, ja siinä lueteltiin tämmöiset 6 eri pelaajaryhmää. Eli eri pelityyppien mukaan, ja sitten taas oli tämä 6. ryhmä, joka oli sitten tämmöiset niin sanotut kaikkiruokaiset pelurit. Ja sen lisäksi on tämmöinen kansainvälinen artikkeli, jossa on mukana 4 maan tuloksia, ja se on tämä artikkeli Markham ja kumppanit, ja he ovat taas katsoneet tämmöisiä rahapelikulutuksen riskikäyriä sen mukaan, että miten eri pelityyppien pelaaminen on vaikuttanut sitten näihin riskeihin. Ja he esittävät, että niin kuin kulutuksen lisääntyessä myös haitat lisääntyy joko lineaarisesti, tai sitten niin, että ne jonkun aikaa lisääntyy tälleen lineaarisesti ja sen jälkeen se käyrä taittuu. Eli se käyrä muistuttaa tällaista niin sanotusti pikku R:ää. Ja sitten on myöskin ollut jo ensimmäinen näistä artikkeleista, joka on tullut, niin on tuo Jukka Halmeen 2011 julkaisema artikkeli, joka on sitten 2007 aineiston perusteella. Ja siinä katsottiin ulkomaille tapahtuvaa nettipelaamista ja siinä oli mukana myöskin rahapelikulutus yhtenä taustamuuttujana. Mutta oikeastaan sellainen yksi sellainen keskeinen tekijä, mikä liittyy näihin kaikkiin 3 artikkeliin, niin näissä kaikissa 3 artikkelissa nousee tuo rahapeliautomaattien niin kuin haitallisuus keskeisesti esiin. Internetissä tapahtunut pelaaminen on lisääntynyt. Viimeisimmän väestökyselyn mukaan alaikäisten pelaaminen väheni, mutta että kaikissa ikäryhmissä 35 ylöspäin niin internetpelaaminen niin kuin lisääntyi. Ja useiden tutkimusten perusteella niin kotimaisten kuin kansainvälisten tiedetään, että internetpelaaminen on yhteydessä rahapeliongelmaan. Sitten mennään näihin haittoihin. Väestökyselyissä haittoja on tarkasteltu 2 tämmöisen kansainvälisen mittarin avulla. Ja ensisijainen mittari on ollut tuo SOX-mittari, ja sitten vuodesta 2011 alkaen on ollut tämmöinen kakkosmittari mukana. Ja suomalaisten naisten rahapeliongelmat on lisääntyneet 2011-2015 välillä, ja myös riskitason pelaaminen naisilla on lisääntynyt. Ja sitten tässä, jos katsotaan rahapeliongelman esiintyvyyttä viime vuoden tutkimuksen perusteella, niin noin 3,3% suomalaisista oli rahapeliongelma. Ja väestöestimaattina tämä tarkoittaa 124 000 henkilöä. Sitten tämmöinen vakavampi rahapeliriippuvuus, niin voidaan ajatella, että heidän osuus on tuo 1,3%, mutta tämä osuus on tuossa edellisessä lukemassa niin kuin mukana. Ja sitten taas rahapeliongelman yleisyys, niin se on yleisempi miehillä ja nimenomaan tuossa 18-24-vuotiailla, mutta myös 25-34-vuotiailla. Tässä kuviossa näkyy muutos rahapeliongelmien esiintyvyydessä 2011-2015 välillä, ja niin kuin kuvasta näkee, niin tämä
Vähintään riskitasolla pelaaminen lisääntyi 16% 18%. Eli käytännössä lähes joka viides luokitellaan niin kuin riskitason rahapelaamiseksi. Ja tässä tutkimuksessa se tarkoitti siis sitä, että vastasi kyllä vähintään yhteen soksin kysymykseen. Viime viikolla julkaistiin 2011 aineiston perusteella tehty tämmöinen jatkoanalyysiartikkeli, jossa oli tarkasteltu sitten tämän PGSI-mittarin perusteella tätä riskitason rahapelaamista. Eli PGSI vähintään 2 pistettä, niin luokiteltiin nämä pelaajat riskitason pelaajiksi. Ja tässä tarkasteltiin nimenomaan nuoria tai nuoria aikuisia, eli 15-28-vuotiaita. Ja sen tutkimuksen yksi keskeinen tulos on se, että jos eri sukupuolia vertailee, niin käytännössä tuossa ikäryhmässä 18-21-vuotiaat, niin se on ainoa alaryhmä, jossa naisten ja miesten välillä ei ole tilastollisesti merkitsevää eroa. Ja tässä artikkelissa, tämä on myöskin ainoa mun tiedossa oleva vertaisarvioitu artikkeli, jossa on myöskin tarkasteltu digitaalista pelaamista ja tehty riskiluokittelu niin kuin tuntimäärän mukaan, kuinka monta tuntia pelaa päivässä. Ja ne tulokset on niin, että kaikissa ikäryhmissä miehet on, niin kuin riskitason pelaaminen on yleisempää miehillä. Sitten sama artikkeli käsittelee myös tupakointia ja alkoholin käyttöä, ja itse asiassa tämä 18-21-vuotiaat niin on sellainen ikäryhmä, jossa se alkoholin riskitaso, riskikäyttö on kaikista yleisimpää. Tässä on luokiteltu tämmöisiä SOXin ja PGSin yksittäisten kysymysten mukaan haittoja, eli mitkä haitat on niin kuin yleisimpiä 2015 väestökyselyn perusteella, eli nimenomaan rahapelaamisen hallinnan puute, ja sitten toisaalta nämä tappioiden tasaaminen on tavallisimmat yksittäiset haitat. Ja myös kolmantena on sitten toi syyllisyys. Ja tosiaan näitä haittoja on yli 20 siinä listalla, ja nämä rajoittuu tietysti niihin valmiisiin kysymyksiin, että toki on mahdollista, että vastaajilla olisi muitakin haittoja, joita sitten ei tässä tutkimuksessa ole lainkaan kysytty. Viime vuoden tutkimuksen perusteella rahapeliongelma oli yleisin työttömillä, lomautetuilla, työkyvyttömyyseläkkeellä olevilla ja pitkäaikaisesti sairailla. Ja sitten pelaamista tarkasteltaessa nähtiin, että ne henkilöt, jotka pelas sitten useita kertoja viikossa tai päivittäin, pelas vähintään 4 pelityyppiä, kulutti yli 20 viikossa, tai sitten pelas netissä, niin heillä oli niin kuin muuta väestöä yleisemmin rahapeliongelma. Viime syksynä julkaistiin myös EHYT-ry:n raportti, jossa tarkasteltiin riskitason rahapelaamista, ja heidän keskeinen tulos oli sellainen, että nämä riskitason rahapelaajat muistuttaa ominaisuuksiltaan enemmän rahapeliongelmasta ongelmapelaajia kuin sitten maltillisesti pelaavia. Ja heidän tulokset myöskin osoittivat sen, että nämä samat tekijät nyt ei taida näkyä, näettekö nämä riskikulutuksen tuntomerkit, eli nämä hyvin samantyyppisiä, mitä viime vuoden väestökyselyn perusteella tunnistettiin niin kuin rahapeliongelmaan liittyviksi. Susanna Raisamon johdolla tehtiin tämmöinen rahapelihaittojen arviointiartikkeli, joka myöskin tukee tätä Antin mainitsemaa kansanterveydellistä näkökulmaa ja tämmöistä niin sanottua prevention paradoksia. Eli niin kuin tästä kuviosta näkee, niin että vaikka näitä yksittäisiä haittoja esiintyy eniten niin kuin pelihaittojen riski on suurin ongelmapelaajilla, niin käytännössä, jos katsoo noita yksittäisiä lukemia, esiintyvyyslukemia sitten tässä alhaisen riskin ja kohtalaisen riskin pelaajilla, niin että suurin osa haitoista esiintyy kuitenkin niissä kategorioissa. Eli käytännössä tarkoittaa sitä, että näitä ennaltaehkäiseviä toimia on keskitettävä myöskin riskitason rahapelaajille sen sijaan, että keskityttäisiin ainoastaan näihin rahapeliongelmasta kärsiviin ihmisiin. Sitten on tämä läheisnäkökulma. Tätä on tarkasteltu alusta lähtien, mutta viime vuoden väestökyselystä aikaisempaa kattavammin. Ja nämä tulokset on hyvin johdonmukaisia olleet niin kuin usean vuoden ajan, että lähes joka viidennellä vastaajalla on ollut vähintään yksi läheinen, jolla on ollut rahapeliongelma. Ja vuonna 2015 käytännössä tämä kosketti yhteensä 727 henkilöä, eli 727 suomalaista suunnilleen, että heillä on vähintään yksi läheinen. Ja niiden vastaajien osuus, joilla oli vähintään 2 läheistä, niin niiden osuus kasvoi. Että vaikka tämä niin kuin kokonaisuutena tämä osuus ei muuttunut, mutta kuitenkin, että
Että sitten on henkilöitä, joilla on aikaisempaa useampi läheinen, jolla on ollut rahapeliongelma. Ja yleisemmin tämä rahapeliongelma oli itselle läheisellä ystävällä tai perheenjäsenellä ja perheenjäsenistä sitten omalla veljellä tai siskolla, isällä, puolisolla, lapsella. Tässä on ihan tarkat luvut sitten viimeisimmästä kolmesta väestökyselystä, että niin kuin näkyy, niin että jos ajatellaan, että vähintään yhdellä läheisellä, niin nämä luvut on hyvin tasaisia, tuo 19%. Ja sitten taas, jos katsoo tätä läheistä ystävää, niin heidän osuuttaan, niin sekin on hyvin lähellä. Että ainoa ryhmä, missä nähdään niin kuin tilastollisesti merkitseviä eroja, on tuo rahapeliongelma perheenjäsenellä. Ja se on semmoinen varmaan, että jos ajatellaan tätä, että samat henkilöt, joilla on useita läheisiä, niin on ehkä syytä tarkastella enemmän juuri niitä henkilöitä, joiden perheenjäsenellä on rahapeliongelma. Ja viime vuonna tarkasteltiin ensimmäisen kerran myöskin, että minkä tyyppisiä rahapelihaittoja niin kuin vastaaja kokee läheisen rahapeliongelmasta. Ja tämä lukema ei suinkaan ole sama, mikä niiden osuus, vaan että 12% koko väestöstä oli kokenut sitten läheisen rahapeliongelmasta aiheutuvia haittoja. Ja tavallisimmin oli niin kuin huoli sen läheisen hyvinvoinnista tai terveydestä. Ja sitten oli tämä oma psyykkinen kuormittuneisuus, eli syyllisyys, ahdistuneisuus ja tämän tyyppisiä fiiliksiä. Ja sitten kolmantena on sitten nämä ihmissuhdeongelmat, joko parisuhteessa tai muissa ihmissuhteissa. Ja nämä on hyvin samantyyppisiä ongelmia, mitä sitten täällä hoitokontekstissa, peliklinikallakin Helsingissä ja Peluurissa, kohdataan toisaalta sitten näitä vakavempia haittoja, niin kuin isot rahalliset menetykset ja kodin menetykset ja lainat ja tämän tyyppiset, niin niitä ei sitten väestötasolla esiinny samassa määrin kuitenkaan. Ja naiset raportoi miehiä enemmän näitä haittoja. Ja niin kuin useiden meidän työryhmän tekemien tutkimusten perusteella tiedetään, että, ja kansainvälisten tutkimustenkin, että rahapeliongelmaan liittyy erityyppisiä haittoja, niin kuin yksinäisyyttä, mielenterveyden häiriöitä ja päihteiden käyttöä niin kuin pelaajan vinkkelistä. Mutta meidän tutkimukset on myöskin vahvistaneet sen, että näitä samantyyppisiä haittoja liittyy sitten myöskin näiden läheisten elämään, eli tämmöistä niin sanottua ongelmien kasautumista. Rahapelaamisen asenteita tarkasteltaessa voidaan todeta, että suhtautuminen rahapelaamista kohtaan on muuttunut myönteisemmäksi. Ja rahapelaamiseen liittyviä asenteita on tarkasteltu 2011 alkaen tämmöisellä kansainvälisellä ATGS-mittarilla. Ja yleisesti ottaen vuonna 2011 rahapelaamiseen liittyvät asenteet oli negatiivisia ja tämä tulos oli hyvin samansuuntainen mitä kansainvälisissä tutkimuksissa. Mutta että 2011-2015 välillä tapahtui tämmöinen iso harppaus niin, että puolet suomalaisista viime vuonna koki, että suhtautuminen rahapelaamiseen onkin myönteistä. Ja myöskin se, että oliko itse pelannut rahapelejä tai oliko sitten lähipiirissään kokenut niin kuin rahapeliongelmia joko itsellään tai sitten lähipiirillään, niin se vaikutti sitten näihin asenteisiin. Tässä on tulosdia 2011, eli silloin, jos katsoo ikäryhmittäin ja sukupuolittain näitä asenteita, niin voidaan todeta, että miehillä 18-54-vuotiailla miehillä oli jo silloin myönteinen asenne rahapelaamista kohtaan. Kaikissa muissa ikäryhmissä ja naisilla tosiaan kaikissa ikäryhmissä asenteet oli silloin negatiivisia. Ja sitten taas, jos katsoo nyt tätä viimeisintä väestökyselyä, niin alaikäiset on ainoa ikäryhmä, joiden rahapeliongelmissa ja pelaamisessa ei tapahtunut lisääntymistä, päinvastoin myönteinen muutos, mutta toisaalta myöskään heidän asenteet eivät muuttuneet sitten myönteisemmäksi samalla lailla kuin muissa ryhmissä. Ja tämä on sitten uusi kysymys myöskin viime vuodelta, ja vastaajilta kysyttiin, että minkä tahon pitäisi ottaa päävastuu rahapelaamisen aiheuttamien ongelmien niin kuin ennaltaehkäisystä tai näistä ongelmista kaiken kaikkiaankin, rajoittamisesta, eli sosiaaliset, terveydelliset ja taloudelliset haitat. Ja niin kuin näkyy, niin hieman alle puolet, 46% näki, että vastuu on pelaajilla itsellään. Sitten on tuommoinen kolmannes, joka peliyhtiöiden, he näki, että vastuu on peliyhtiöillä, ja sitten on semmoinen viidesosa, joka sitten muilla tahoilla. Tämä oli nyt sitten tämmöinen kilautus johtopäätöksille. Eli voidaan todeta, että rahapelaaminen on lisääntynyt, netissä pelaaminen on lisääntynyt,
alaikäisten pelaaminen on vähentynyt, mikä on ollut toivottava muutos. Sitten taas toisaalta eläkeikäisten ja nuorten aikuisten rahapelaaminen on yleistynyt. Naisten rahapeliongelmat ja riskitason rahapelaaminen on yleistynyt. Ja sitten ongelmat kasautuu tietyille ryhmille niin tästä läheisnäkökulmasta kuin sitten näiden muiden riippuvuuksien ja mielenterveyden haasteiden kanssa. Ja toisaalta sitten tämä suhtautuminen on muuttunut myönteisemmäksi. Minä kiitän. Ja jos kiinnostaa lukea lisää aiheesta, niin tässä tämä esitys tulee slideshareen ja nämä kaksi viimeistä diaa sisältää lähdeviitteet, josta voi sitten myöskin lukea lisää. Kiitos.